No niin, moi, täällä Pelihullut. No, mulla on semmosia tulee ole kavereita, nyt leikitään tämmöisellä leluilla. Tuun tekee pelivideoita ja kaikkia muita, mutta mun nimet on Pelihullut. Jos olette joku tuttu, niin pankaa viestejä, jos on YouTube-tili. Ja mä tuun tekee videoita tämmösen kuin Timon ja Tatunkaan, ja sit voi olla erikoisvideot Minecraftista, multiplayerissa ja kaikista muista peleistä. Ehdottakaa, lähettäkää kommentteja ja niin, semmosia, mitä te haluatte nähdä videoita. Ja niin, no me siis tehdään pelivideoita ja jos te haluatte jotain, niin voidaan tehdä Lego-videoita ja kaikkia muita semmosia, mutta no, ja tää on mun ihan eka, täällä on mun ihan eka video Pelihulluista, tämmönen pieni leikkivideo tai tämmönen, mistä mä leikin näitten kanssa ja sitten niin. Mutta en mä kauheasti oo keksinyt mitään videoita tai mitään, niin tuun tekemään yhden pojan kanssa, mun kavereitten kanssa ja muitten kanssa ja niin. Mut kuitenkin, että lähettäkää kommentteja tonne ja sit jos olette joku tuttu, niin koulussa voi kertoa jotain videoita tai jotain. Mutta kattokaa, tuo on just läpänäköinen tuo jätkä. Niin, semmosia. Ja kaikenlaisia tyypillisiä. No ei mulla on nyt oikein mitään muuta sanottavaa tästä videoista. Mutta voitte lähettää kommentteja. Ei oo muuta, mutta moikka, moro.